hetkeen, jonka vietämme Herran temppelissä ja uskomme, että hän on henkensä kautta läsnä ja saamme rakentua ja tulla siunatuksi ja näin jatkaa tulevaa elämäämme hänen yhteydessään ja hänen kanssaan. Ja aloitamme laululla näistä vihkosista. Ensimmäinen laulu on Onni suuri on. Käymme rukoukseen ja kiitokseen. Herramme, me tulemme rohkealla mielellä sinun eteesi. Tiedän, että sinä istut valtaistuimellasi. Sinä rukoilet omiesi. Jerusalemin valtaistuimen vielä istumassa ja rukoilet omiesi puolesta. Ja me saamme kääntyä sun puoleesi tänä aamuna ja tuoda nämä rukoukset, jotka itse kunkin sydämeltä nousi sinun puoleesi, että sinä Herra vastaisit niihin, sinä kuulet jo ennen kuin me esitämmekään ne. Ja kiitos Herra, että me tiedämme, että sinun silmäsi valvoo ja sinä huolehdit omistasi niin kauan kuin me täällä ajassa olemme. Herra, myös tämän hetken me tuomme sinulle ja pyydämme, että sinä olisit meidän kanssamme lauluissa, puheissa ja Pyhän Henkesi kanssa niin läsnäolossa, että me saisimme kokea sanomaan sinun sydämeltäsi meille jokaiselle tänä päivänä ja tänä aamupäivänä. Kiitos Herra, että sinä olet oleva kanssamme. Amen.
Tänä aamuna minä puhun kahdesta eri ajanjaksosta tai sellaista oman elämäni vaiheista uskon elämässä. Menemme siihen aikaan, kun olin nuori uskovainen, ja sitten siirrymme siihen, mitä me elämme tänä päivänä. Olen tullut uskoon vuonna 60, 15-vuotiaana, maalaissa, pienessä maalaiskylässä, pienen uskovajoukon keskelle. Sieltä muutto kaupunkiin pari vuotta myöhemmin, 62, meidän koko perheenä, viiden lapsen kanssa, minä vanhempana, liittyminen kaupunkiseurakuntaan. Silloin Suomessa oli suuri muuttoliike maalta kaupunkiin, maasta Ruotsiin, Kanadaan, Australiaan, väkeä kaikkialla. Oli tupakokouksia, ehkä Matti tietää niistä ja Raimo, joka on keskuudessamme, niin tietävät ne tupakokousten hetket, kuinka tuvat täyttyivät maallakin ja myös kaupungeissa rukoushuoneet. Tässä ilmapiirissä minä sain aloittaa uskon elämäni alkuhetkiä. Julistus oli ennen kaikkea kristuskeskeistä, kuinka hän on kuollut, ylösnoussut ja elää keskellämme, antaa syntejä anteeksi, muuttaa elämää. Julistuksessa myös oli painopiste paljonkin kokemusperäisessä uskohengellisyydessä sekä myöskin hyvin paljolti myös siinä, että mitä uskovainen saa tehdä ja mitä ei. Nämä mitkään asiat eivät sillä tavalla erikoisesti minua häirinneet minun omassa uskon elämässäni. Kipuilin omien asioiden ja uskon elämäni kanssa ja usein luin Raamatusta Roomalaiskirjeen 8. lukua, jossa kertoo, aluksi alkaa näin, että niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomioita niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Ja sitten tässä on paljon tässä luvussani asioita, mutta sitten toinen asia, joka siinä on, 14. jae. Sillä joita Jumalan henki johdattaa, ovat Jumalan lapsia. Ja sitten vielä, henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Nuorena uskovaisena kyselin, että mitenkä tämä toimii. Toiselta puolelta on paljon sääntöjä ja ohjeita, mitenkä uskovaisen elämä tulee elää. Toiselta puolta on hyvin kokemusperäistä julistusta, kuinka meidän pitää kokea Jumalaa. Ja minä mietin näitä asioita nuorena uskovaisena ja ajattelin, että mitenkä tämä asia on. Sitten oli eräs kirja, sellainen kirja kuin Mitä Jeesus tekisi. Onko kukaan lukenut tätä kirjaa aikanaan? On ainakin yksi. Tämä kirja selvitti, kuinka me eri tilanteissa uskovaisena meidän tulisi käyttäytyä, miten Jeesus tekisi. Oli valtava määrä niin kuin eri elämän alueelta ja eri elämän tilanteista. Ja minä luin tuota kirjaa ja ajattelin, että kaikki okei, kaikki ihan hyvin.
kaikki on ihan oikein sanottu, mutta mitenkä minä toteutan kaiken tämän? Ja tässä kipuillessani sanoin Jumalalle, ole minulle armollinen, ohjaa sinä minua. Pelkien sääntöjen mukaan minä en voi selvitä uskon elämää, ellet sinä pyhän henkesi kautta kirkasta niitä asioita, vaikka tämä kirjakin on oikein hyvä, mutta se ei tuonut minulle sisäistä rauhaa, vaikka se toi minulle selvästi esille sen, kuinka meidän tulee elää ristityn elämää. Ja matkan varrella olen myös oppinut sen, että Jumala, kun me uudesti synnymme, niin hän antaa meille pyhän henkensä asumaan meissä niin, että jos me haluamme, niin meidän valintamme voi olla sopusoinnussa sen hengen kanssa, jonka me saamme uudesti syntymisessä. Tämä näkyy meidän elämässämme ja valinnoissamme, ja sitten kun me valitsemme elämässämme asioita ja huomaamme, että tämä ei ollut ihan oikea valinta, olkoon ne sitten minkälaisia asioita hyvänsä. Jos me tarkistamme omaa elämäämme niissä valintojen vaiheissa, oliko meillä sisäinen rauha niitä valintoja tehdessä. Ja useinkin ainakin minä huomasin, että minä en edes kysynyt Jumalan tahtoa niihin valintoihin, ja eikä minulla jossakin asioissa ollut Jumalan rauhaa. Tämä on meille tärkeää, että meillä on yhteys Pyhän Hengen kautta Jumalan maailmaan tässä ajassa, kun me elämme ja valitsemme asioita. Roomalaiskirja on ollut minulle koko uskon elämäni aikana rakkain kirja. Olen katsellut sitä useinkin ja viipynyt sen äärellä. Ja se on antanut minulle uskon elämääni rohkeutta ja voimaa. Se on ollut siunattu kirje Paavalilta minullekin. Tällä viikolla, kun televisio-uutislähteissä olivat, että Amerikan presidentti tapasi paavin Roomassa ja Rooman seurakunta, ja siinä ajattelin tätä roomalaiskirjettä samalla ja ajattelin, että mitähän Paavali, kun hän, jos hän nostettaisi elämään ja katsoisi sitä seurakuntaa, jollekin hän kirjoitti kerran kirjeen melki 2000 vuotta sitten. Mitä hän kirjoittaisi tänä päivänä? Mietin ensin vähän joitakin asioita, mutta sitten tulin siihen tulokseen, että Paavali kirjoitti jo kerran. Ja se riittää tänä päivänäkin Rooman seurakunnalle ja myöskin Paaville. Siinä on Jumalan pelastussuunnitelman salaisuus. Ja se Pyhä Henki sen avaa myös mahdollisesti Paavillekin. Se ei ole Jumalalle mahdotonta. Sitten tänä päivänä me elämme, Suomi eli valtavassa muutoksessa silloin, kun minä uskon elämääni elin. Tänä päivänä maailma on jälleen muutoksessa. Silloin oli Suomi, mutta jälleen muutoksessa. Valtavassa muutoksessa. Tänä päivänä kansakunnat, voi sanoa, että muuttavat, niin kuin sanotaan, ne ei muuta paikkakuntaa, vaan ne muuttaa nettiin.
Tänä päivänä, jos me kysyimme, aikaisemmin me kysyimme naapurilta apua, miten tiedätkö tätä asiaa. Tänä päivänä me menemme nettiin ja kysymme siltä Googlelta, mitä sä sanot tästä. Me tarvitsemme apua jossakin asioiden suorittamisessa tai tekemisessä. Niin me menemme YouTubeen ja katsomme, mitä se sanoo, miten se asia tehdään. Me emme enää mene työpaikoille monissakaan paikoissa. Me olemme kotona, me olemme netissä. Meillä ei ole työkavereita. Meillä ei ole kavereita, keltä me kysymme asioita. Me tiedämme kaikki, meille jostakin vaan annetaan. Ja myös hengellisessä elämässä meillä. Meillä on valinta tänä päivänä mennä Jumalan palvelukseen tänä aamuna vaikka Australiaan, Suomeen, minkä hyvänsä me voimme valita. Mutta onko siinä sanoma, minkä Jumala tahtoo antaa seurakuntansa keskelle? Onko siinä profeetallinen sanoma, mikä on juuri sinä päivänä sille yksilölle ja yhteisölle, joka kokoontuu tässäkin paikassa? Nämä kysymykset on ollut mielessäni tätä, kun ajattelen sitä aikaa, kun aloitin uskon elämään ja olen kiitollinen Jumalalle siitä, että hän on varjellut ja auttanut nämä 10 vuodet. Sitten on koko maailman niin kuin voimasuhteet tai jotkut niin kuin mielipiteet suhteet ei ole enää joku Amerikan presidentti tai Kiinan presidentti siellä enää vaikutusvaltainen henkilö maailmassa. Tänä päivänä sanotaan, että vaikutusvaltainen asia tänä päivänä on maailmassa Facebook. Tämä muovaa tänä päivänä maailman mielipidettä niin valtavasti, että me emme edes sitä huomaa. Ja sanotaan näin, että kaiken valheen isä, sieluvihollinen, käyttää kaikista parhaiten tätä kanavaa. Se syöttää valheita kaiken näköistä ja valheista tulee tosi. Ja sitä jatketaan. Ennen sanottiin, että valheilla on lyhkäiset jäljet. Nyt sillä on pitkät jäljet. Se ulottuu ympäri maailman. Kun me elämme tätä aikaa, meillä yksilöinä ja seurakuntana on valtava haaste. Kysyä Jumalalta, mitä me siirrämme tulevalle sukupolvelle. Me olemme iäkkäitä. Me emme voi valtavasti fyysisesti enää tehdä mitään. Meidän edellinen sukupolvi jätti meille hengellistä perintöä siitä Jumalan pelastavasta voimasta ja muuttavasta elämästä, minkä he jättivät meille. Mitä me jätämme tälle seuraavalle sukupolvelle, lapsillemme, lastenlapsillemme? Kerrommeko heille, mitä on yhteys eläminen Jumalan kanssa ja minkälainen Jumala on, mitä me olemme saaneet palvella, joka on tuonut meille elämäämme rikkautta ja turvallisuutta, jolla me katsomme iankaikkisuuteen. Nämä ajatukset on ollut mielessäni ja olen mennyt taakse ja mennyt tänne päin ja kysynyt, että mitä me voisimme siirtää
sille, joka seuraa meitä. Mitä me jätämme? Jätämmekö oikean kuvan, mikä Raamattu antaa uskon elämästä Jeesus Kristuksesta? Ja me saamme itse kukin rukoilla yhdessä, yksityisesti ja seurakuntana, että Jumala antaa koko maailmanlaajuiselle seurakunnalle viisauden ja rohkeuden kaikessa näissä valtavissa kansakuntien ja koko maailman muutoksessa, missä me nyt elämme, joka ehkä on suurinta koko, mitä koskaan on tämän kansakunnan historiassa. Näillä alkusanoilla haluan teitä tervehtää ja siunata ja ilo nähdä, että me kaikki, jotka täällä olemme, Jumalan armosta olemme saaneet varjeltua uskossa ja uskomme siihen, että me saamme kerran nähdä hänet kasvoista kasvoja. Amen. Ja nyt otamme laulu tästä. Kautta kärsimysten voittoa. Yeah.
16 rukous- ja sanatua yläsalissa ja perjantaina 10 Suomekodin Zoom-raamattotunti, että nämä tällä viikolla. Ensi sunnuntaina on ehtoiskokous, jossa Paavo Korpela puhuu. Sitten 2 viikon päästä 14. päivä tätä ensi kuuta erikoinen lähetys sunnuntai Lauri ja Anne Sorrela ja Jyrki ja Anne Palmi Floridasta. Näkee niin huonosti, niin kun piti lukea Pidasta, niin lukee Suomesta, ei kun Floridasta. Minä jo tuossa penkissä ihmettelin, että minkä takia nämä on Floridasta, mutta niin nyt se selvisi sitten. Kiitos korjaamisesta. Että tämä 2 viikon päästä ottakaa huomioon. Ja sitten 3 viikon päästä, 28. päivä, on erikoinen kirjanjulkaisutilaisuus Heidi McKendrick, Särkyneen saviosuukun salaisuudet. Onko tämä kirja suomeksi? Tämä kirja on englanniksi, mutta Heidi esittää sen asiaa suomeksi. Ja täällä on sitten myös niitä saatavana ostettavaksi. Okei, tämä kirja on englanninkielinen, mutta se selvittää, kirjoittaja selvittää Heidi tätä kirjan sisältöä sitten 3 viikon päästä, että tullaan kuuntelemaan. Ja sitten uhrit voi jättää tänne, niin kuin me kaikki tiedämme, tuonne kun käymme ulos tästä salista. Ja oliko muita ilmoituksia kenelläkään? Tänä iltana on myös Suomikodin kokous, sunnuntai-ilta kokous, 6:00. Meille on annettu nyt vapaat ja avoimet ovet, että tervetuloa sinne. Mutta koska se on yleinen paikka, se on niin sanottu public space, niin me tarvitaan sinne tulijoilta nämä rokotustodisteet, koska se ei ole vaan sitä tilaisuutta varten, vaan sitä huolella käytetään muuhunkin. Mutta tervetuloa, jos haluatte tulla sinne tukemaan ja kuulemaan Jumalan sanaa ja tervehtimään Suomikodin asukkaita ja henkilöitä, niin tervetuloa 6:00 Suomikodille. Jos ei kaikki kuulu, niin Suomikodilla on 6:00 tilaisuus tänä iltana, että sinne tervetuloa, jos on rokotustodistus kunnossa, että sinne voi mennä sitten sillä tähän tilaisuuteen tänä iltana. Ja nyt otamme laulun. Olen kuullut Herrani äänesi. Tämä on 411 meidän kirjoissa. Ja tämän jälkeen Paavo Korpela tulee julistamaan Jumalan sanan. Thank you.
rauha teille, sisaret ja veljet. Hyvä olla Herran huoneessa jälleen tänä kauniina syksyisenä sunnuntai-aamuna. Kiitos Aulis hyvistä ja hyvin tärkeistä ja vakavista sanoista. Se on se aika, missä me nyt eletään ja siinä me kuljemme sen mukana. Tässä kuussa USA:ssa on tämä lokakuu on pastoreitten arvostuskuukausi. Tai onko se arvostelukuukausi? Mutta kumminkin se on appreciation, joka on enemmän niin kuin arvostus tai arvoa antava. Niin kolme miestä kehui heidän pastoriansa. Ensimmäinen sanoi, meidän pastori on niin hyvä, että kun hän lähtee kokoukseen kotoa sunnuntaina, hän ei vieläkään tiedä, mistä hän puhuu. Mutta kun hän tulee alas lavalta, hän on pitänyt mahtavan puheen. Toinen sanoo, se ei ole mitään. Meidän pastori on niin hyvä, myös niin hyvä, että kun hän nousee puhuja lavalle, hän ei vieläkään tiedä, mistä hän puhuu. Mutta kun hän tulee alas, hän on pitänyt mahtavan puheen. Kolmas sanoo, se ei ole mitään. Meidän pastori on niin hyvä, että kun hän nousee puhuja lavalle, hän ei tiedä, mistä hän puhuu. Ja kun hän tulee alas, hän ei vieläkään tiedä, mistä hän puhui. Näinkin voi käydä. Mutta toivottavasti ei nyt joka kerta. Mutta jotkut näistä on ihan tosi tapauksia. Kerran TOC:n General Conference, iso kokous, niin tämä tapahtui. Nämä districtin superintendentit olivat kokoontuneet sivuhuoneeseen iltakokousta varten. Ja sitten oli tapana siihen aikaan tulla lavalle. Niin he olivat nousemassa lavalle. Ja yksi kääntyy taaksepäin ja toiselleen ja sanoi, että minä en yhtään tiedä, mistä minä puhun tänä iltana. Ja hän oli sen illan puhuja. Tosi tapaus. Niin tämä toinen sanoi, että no, minä muistan, sinä olet kerran puhunut Daavidista. Ja se oli hyvä puhe, että olisiko siinä ajatusta. Nousivat lavalle ja hän pitää puheen Daavidista. Ja se oli hyvä puhe. Niin näin, nämä on niitä aikoja, vanhempia aikoja. Nyt meillä on kaikki konseptit jo valmiina ja meillä on aikaa niitä valmistella pitkin viikkoa. Mutta apostoli Paavali todella tiesi, mistä hän puhui ja mitä tehdä. Ja luen täältä hänen sanojaan ensimmäinen korintolaiskirje, toinen luku ja jae 3-5. Ollessani teidän tykönänne, minä olin heikkouden vallassa ja pelossa ja suuressa vavistuksessa. Ja minun puheeni ja saarnani ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista. Ettei teidän uskonne perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voimaan. Hän sanoi, että hänen puheeni ei ollut kiehtovia viisauden sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista. Ja sitten myöhemmin samassa kirjeessä 4. luku ja 20 sanoo, sillä Jumalan valtakunta ei ole sanoissa, vaan voimassa. Tämä voima evankeliumin sanomassa on hyvin, hyvin keskeinen. Jumalan sana ja tämä evankeliumin sanoma ja Jumalan valtakunta ei ole vaan sanoissa. Se on voimassa. Minäkin katsoin elämää taaksepäin. Ja ette varmaan voi uskoa, mutta näinkin nuori mies kuin minä, olen pitänyt puheita, saarnoja ja opetuksia yli 50 vuotta. Se oli lokakuussa Sudburyssa vuonna 1971. Pidin ensimmäisen puheeni iltakokouksessa. En muista, mikä sunnuntai se oli lokakuussa, mutta siinä jossain välissä, se, siis keskellä kuukautta se oli. Ja niin, se oli ensimmäinen. Ja siitä on nyt yli 50 vuotta. Ja vieläkin olen tässä paikassa. Olisi pitänyt jäädä eläkkeelle kauan sitten, mutta ehkä vielä on jotain tekemistä. Sinä aikana olen pitänyt arvion mukaan noin 10 000 puhetta tai opetusta.
10,000 puhetta tai opetusta. Raamattukoulun aikana niitä kertyy hyvin paljon. Mutta voin sanoa, että on ollut paljon sanoja. Kuinka monta sanaa siihen sopii tähän 50 vuoden aikaan ja sitten tähän näihin 10,000 puheeseen. Mutta on ollut sanoja, mutta ei ole ollut niin paljon voimaa, niin kuin minä olisin toivonut tai ajatellut, että voisi olla. Jumalan sana on aina voimakas. Ja sillä on oma voimansa ja se ei koskaan palaa tyhjänä. Mutta Paavali tässä puhuu erilaisesta voimasta. Semmoinen Jumalan vaikutusvalta tai Jumalan läsnäolon väkevyys, jotain tämmöistä. Tämä alkuperäinen sana voimasta on dynamis, kreikkalainen sana. Ja siitä tulee määrättyjä sanoja niin kuin dynamiitti. Taikka dynamic, siis jos joku on oikein väkevä puhuja, hän on dynamic, dynamiikkinen puhuja. Taikka sitten dynamo. Ja tämä dyna viittaa juuri tämmöisen voimaan, josta Paavali tässä puhuu. Dynamiitti, se on voima, joka rikkoo, murtaa ja räjäyttää kaikki vastustukset. Mutta tämä dyna ei ole vain tämmöinen kielteen tai rikkova voima, vaan se on myös rakentava voima ja valta, joka vaikuttaa. Jossa on auktoriteetti, joka rakentaa tai joka työntää. Kun minä ajattelin niin kuin voimaa esimerkiksi pohjoisessa, kun olin siellä, elimme siellä, niin siellä oli katepillari, joka teki tietä aina metsään, minne sitten metsä meni hakkaamaan puuta, niin se oli mahtava kone, iso, ja se jaksoi työntää. Mitä vaan tuli eteensä, se työnsi sen pois sieltä. Puutkin työnsi ne sivuun. Niin tämä on se, tämänlainen voima on tämä Jumalan sanan ja tämän hengen ja voiman osoittaminen, mistä Paavali puhuu. Se dynamo on toinen, se on niin kuin dynamo on saman alkuperäisen sanasta syntynyt ja se on sähkömoottori. En tiedä, oletteko huomanneet, että meillä on nyt uudempi auto. Ja siinä on kaksi sähkömoottoria. Ja ovatpa tehokkaita. Kyllä siis, jos minä olen valoilla ja minulla oli pienempi auto, se tuli vanhaksi, mutta oli hyvä vanha auto, mutta se liian paljon kilometriä, niin ostettiin tämä uudempi, ei tämä ihan uusi ole, mutta kumminkin. Niin jos lähdetään valoilta, niin paljon pirteämmin, niin paljon enemmän voimaa. Sama moottori suurin piirtein kuin se aikaisempi, mutta tässä on ne kaksi sähkömoottoria. Ja ne antaa sille valtavan voiman mennä eteenpäin. Niin luen Luukkaan evankeliumista 10. lukuja siinä jakeesta yksi eteenpäin jonkun matkaa. Kun Jeesus lähetti opetuslapsensa evankeliumin työhön, siis lähetysmatkalle, niin siitä me näemme jotain. Sen jälkeen Herra valitsi 72 muuta ja lähetti heidät kaksittain edelleen jokaiseen kaupunkiin tai ja kylään, johon hän itse aikoi mennä. Ja hän sanoi heille, eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä sadon korjuuseensa. Menkää, minä lähetän teidät kuin lampaat susien keskelle. Mutta nämä ei ollut ihan tavallisia lampaita. Ja se käy vähän ilmi vähän myöhemmin. Koska jos lampaat menee susien keskelle, kuinka siinä käy? Lampaat ei selviä, vaikka ne olisivat pässejä. Niin kyllä suet osaa selvittää lampaan hengeltä. Mutta nämä, vaikka Jeesus sanoi, hän lähettää heidät niin kuin lampaat susien keskelle, mutta ei ihan tavalliset lampaat, koska he selvisivät sieltä hengissä ja iloiten. Heillä oli voima. Heillä oli tätä, mistä Paavali tässä puhuu.
Luetaan eteenpäin tästä samasta luvusta, Luukas 10. Kun tulette kaupunkiin, josta teidät otetaan vastaan, syökää mitä teille tarjotaan, parantakaa siellä olevat sairaat ja julistakaa, Jumalan valtakunta on tullut teitä lähelle. Mutta kun tulette kaupunkiin, jossa teitä ei oteta vastaan, menkää sen kaduille ja sanokaa, Tomunkin, joka teidän kaupungistanne on jalkoihimme tarttunut, me karistamme teille takaisin. Mutta tietäkää, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Ne 72 palasivat iloiten ja sanoivat, Herra, riivaajatkin ovat meille alamaisia sinun nimesi tähden. Tämä oli se voima, joka teki sen eron. Riivaajatkin, jotka muuten ovat niin kuin näitä susia, niin olivat heille alamaisia Jeesuksen nimen tähden. Ja sitten minä luetaan vielä eteenpäin 19. jae, kun he ovat palanneet. Niin Jeesus vastasi tähän, kun he iloitsivat siitä. Katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Älkää kuitenkaan siitä iloitko, että henget ovat teille alamaiset, vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne ovat kirjoitettuna taivaissa. Tämä oli Jeesuksen vastaus sitten heille, että vaikka hän oli antanut heille vallan tallata näitä käärmeitä tai susia ja skorpioneja ja kaikkea vihollisen voimaa, ei mikään ole teitä vahingoittava, ja niin siinä kävi. Mutta sitten 21. jae, tässä on hyvin minusta hyvä, sanoo tämän jälkeen, kun Jeesus puhuu tällä lailla. Sillä hetkellä hän riemuitsi Pyhässä Hengessä ja sanoi, minä ylistän sinua, Isä, taivaan ja maan Herra. Että olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut ne lapsen mielisille, niin Isä, sillä näin on sinulle hyväksi näkynyt. Mikä se oli tässä, kun Jeesus sanoo, sillä hetkellä hän riemuitsi Pyhässä Hengessä. Jotain tuli Jeesuksen huomioon ihmisenä. Jumalana hän tietää kyllä kaikki, mutta siinä tuli jotain sellaista, joka vaikutti hänessä tätä riemua. Hänen sydämessään, hänen sielussaan hän riemuitsi sillä hetkellä. Hän riemuitsi Pyhässä Hengessä. Pyhä Henki vaikutti hänessä tämmöistä iloa. Monet sanoivat, että he ovat tutkineet, että Jeesus ei koskaan oikeastaan nauranut. Mutta tässä on ainakin viittaus siihen, että hän oli suuresti iloinen. Hän iloitsi ja hän riemuitsi Pyhässä Hengessä. Ja ylisti Jumalaa. Mikä se on, mikä tässä tämän sai aikaan? Opetuslapset olivat juuri olleet evankeliumismatkalla, tulleet takaisin sanomalla, että paholaisen valta on väistynyt meidän edestämme. Ei ole heitä vahingoittanut. Ja Jeesus sanoi, että se suuri syy iloita on, että teidän nimi on taivaassa. Mutta, ja sitten he ovat tulleet takaisin voittoisana, niin Jeesus iloitsee siinä. Uskon, että tässä Jeesus näkee pienen kuvan siitä tulevaisuudesta, mikä on Uuden testamentin kristillisyys. Mitä on Jeesuksen seuraaminen Uuden testamentin aikana? Kun hän tässä sanoo, että Jumala, kun hän on iloinnut ja ylistynyt Jumalaa, että Herra, olet salannut nämä viisailta ja ymmärtäväisiltä ja ilmoittanut ne lapsen mielisille, niin Isä, sillä näin on sinulle hyväksi näkynyt. Nämä, jotka Jeesus lähetti, tässä tapauksessa 72, olivat juuri tämmöisiä vähemmän viisaita. Ei tyhmiä tietysti, mutta ei mitenkään korkeita kouluja käynyt, eikä mitenkään osoittanut suurta viisautta missään yliopistossa tai missään semmoisessa paikassa tai rabbien koulussa, vaan nämä olivat tavallisia ihmisiä. Vähemmän ymmärtäväisiä, mutta tavallisen ymmärtäväisiä. Ja
ehkäpä enemmän lapsenmielisiä, tavallisia maan kansalaisia, kalastajia, rakentajia, puuseppä ehkä ammatiltaan, pyykinpesi, no en tiedä, se on enemmän naisia, en tiedä oikeastaan naisia mukana, mutta kuitenkin tavallista kansaa, meikäläisiä. On meillä 500 ihmisiä tässä joukossa. Ei Jumala niitäkään syrji, mutta tässä Jeesus näki, että nämä tavalliset ihmiset ei ollut korkea koulutus, ei ollut paljon komeita vaatteita eikä paljon rikkautta. Ovat olleet maailmalla kaksittain menneet ja ovat tulleet takaisin suurella voitolla. He olivat saavuttaneet sen, mitä Jeesus oli lähettänyt heidät tekemään. Ja nyt Jeesus, kun hän näkee tämän, hän yhdistää sen siihen, mitä on edessäpäin. Uuden testamentin kristityt, niin kuin apostoli Paavali, joka tässä sanoo, että kun hän meni, niin ei se ollut hänen viisaita sanoja, vaikka Paavalilla olisi ollut viisaita sanoja, mutta ei se ole siitä kiinni, vaan se on Jumalan hengen ja voiman vaikutus. Hän toisessa paikkaa puhuu aivan samanlaisesta asiasta. Jeesus näki jotain eteenpäin, kuinka tämä ihmeellinen pelastussanoma tulee menemään ympäri maailmaa tavallisten ihmisten kautta. Jumalan hengen johdosta ja hänen voimasta. Ja Jeesuksen nimessä. Niin sitten, tämä minä olen näkemässä Jeesuksen ihmisenä, hän iloitsi niin siitä, että näin Jumala on nähnyt hyväksi. Hän ei tullut rikkaiden ja vaikutusvaltaisten ihmisen pariin, vaan hän käytti näitä tavallisia ihmisiä. Sitten Luukas jatkaa eteenpäin. 10. ja 23. jae. Ja hän kääntyi opetuslapsiinsa erikseen ja sanoi, autuat ovat ne silmät, jotka näkevät, mitä te näette. Sillä minä sanon teille, monet profeetat ja kuninkaat ovat tahtoneet nähdä, mitä te näette. Eivätkä ole nähneet ja kuulla, mitä te kuulette. Eivätkä ole nähneet. Nämä kaikki vanhan testamentin profeetat ja kuninkaat katsovat eteenpäin, milloin Jeesus tulee. Milloin tämä uuden liiton aikakausi tulee. Ja nyt hän sanoi, että hän sanoi erikseen opetuslapsilleen. Kutsui erikseen ja sanoi, kuinka autua te ovat. Te saatte nähdä ja kokea, mitä on Uuden testamentin pyhän hengen voima teissä ja teidän kauttanne. Se on, mitä hän viittaa tässä. Tämä ihmeellinen pyhän hengen aikakausi, Uuden testamentin armon aikakausi ja se, missä me nyt elämme. Me elämme tätä, mistä Jeesus iloitsi. Ja Jumalan suunnitelma on onnistunut. Sanoma on mennyt ja menee vieläkin tänä päivänä eteenpäin. Koska Jumala käyttää tavallisia ihmisiä. Nyt minä voisin jatkaa paljon vielä sanoja. Mutta koska niitä on ollut jo niin paljon. Luen tästä pari Raamatun paikkaa vielä ja sitten me voimme alkaa lopetella. Jaakob sanoi tällä lailla, toinen luku, 14. Veljeni, mitä hyötyä siitä on, jos joku sanoo, että hänellä on usko, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kai usko voi pelastaa häntä. Jos veli tai sisar on vailla vaatteita ja jokapäiväistä ravintoa, ja joku teistä sanoo hänelle, mene rauhassa, lämmittele ja syö kylliksesi. Mutta ei anna hänelle, mitä hänen ruumiinsa tarvitsee. Mitä hyötyä siitä on? Toinen on nälkäinen, kylmissään. Toinen vaan sanoo sanoja. Mene rauhassa, lämmittele ja syö kylliksesi. Mutta ei anna hänelle mitään, ei tee mitään. Hänelle mitä hyötyä siitä on. Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut.
Aulis mainitsi tässä alussa, että nämä, me voimme katsoa kokouksen menoa Australiasta, Suomesta, Amerikasta, kuulla paljon hyviä sanoja, mutta mikä se on meille tänään tässä paikassa? Tämä oli hyvä kysymys, mikä minulle jäi tästä Aulisen hyvistä sanoista mieleen. Se on se syy, miksi me kokoonnumme vielä, ja se on se syy, miksi on vielä paikallisia seurakuntia. Koska Jumala vaikuttaa myös paikallisessa. On paljon hyvää internetissä. On joskus jotain hyvää Facebookissakin. Joskus. Älä usko kaikkea, mitä Facebookissa on. Mutta mitä me voimme tehdä? Ja tänään tässä huoneessa voi olla tarpeessa olevia. Mutta Australian kokous ei siihen vaikuta. Sieltä voi kyllä saada hyviä sanoja ja rohkaisua. Mutta tänään täällä voi olla joku, jolla on tarve. Ja meillä on tilaisuus, että olemme tässä huoneessa. Meillä on tilaisuus ja minulla on tilaisuus nyt sitten jatkaa paljon sanoja siitä Jumalan voimasta ja mitä hän voi tehdä ja mitä hän on tehnyt. Ja kuinka hän voi auttaa. Mutta me voimme myös sanoa tänään, että minä ja me seurakuntana tahdomme tulla sinun rinnallesi siinä tarpeessa, joka sinulla mahdollisesti on. Ja kantaa uskossa Jumalan kasvojen eteen ja pyytää sitä voimaa, josta Paavali tässä puhui. Että Jumalan voima kohtaa sinut siinä tarpeessa. Sitä me voimme tehdä. Ja sitä ei käy Facebookin kautta, eikä internetin kautta. Mutta se, mitä se voi käydä tässä paikassa. Ja minä uskon, että tässä huoneessa tämä seurakunta, niin jos on tarpeessa oleva, me tahdomme, minä voin puhua ihan seurakunnan puolesta, että me tahdomme kannustaa ja uskossa yhtyä rukoilemaan uskon rukouksen. Kuuntele, miten Jaakob jatkaa siinä hänen kirjassaan, Jaakob 5 ja 13. Jos joku teistä kärsii vaivaa, rukoilkoon. Jos joku on hyvillä mielin, laulakoon kiitosta. Jos joku teistä on sairaana, kutsukoon luokseen seurakunnan vanhimmat, nämä rukoilkoot hänen puolestaan, voidellen häntä öljyllä Herran nimessä. Uskon rukous parantaa sairaan. Ja Herra nostaa hänet jalkeille. Jos hän on tehnyt syntiä, se annetaan hänelle anteeksi. Tämä kehoittaa meitä rukoilemaan uskon rukous. Ja Jaakob kirjoittaa, että uskon rukous parantaa sairaan. Tämä on se Jumalan voima. Ja Herra nostaa hänet jalkeille. Herra nostaa jalkeille. Minä olen ollut sen verran kauan tässä tehtävässä, että tiedän, että minä en ole parantanut vielä ketään. Mutta Herra on aika ajoin vaikuttanut ihmeellisellä tavalla. Apua. Usein, niin kuin sanoin alussa, niin voima on ollut niin kuin vähänläisesti, mutta ei ihan täysin ilman. Niin tänä aamuna, nyt me päätämme tämän tilaisuuden, niin tahdomme rukoilla, yhtyä seurakuntana juuri tähän. Meillä on näitä COVID-rajoituksia ja sen tähden me emme voitele öljyllä. Mutta me voimme yhtyä rukoukseen. Ja uskon rukous parantaa sairaan. Ja meillä on aikaa vielä tässä. Ja eikä me panna näitä kaikkea tuonne videolle. Tämä ei ole mikään show tapainen, vaan se on niin kuin pieni seurakunta. Ihmiset tässä koolla. Haluamme kantaa toinen toistemme taakkoja. Jos sinulla on tarve, minä rukoilen. Ja uskon, että tässä seurakunnassa toiset rukoilevat uskon rukouksen. Ja Jumala on se, joka nostaa jälleen terveeksi ja parantaa sairaat.
Se on hänen sana. Siihen me voimme uskoa ja luottaa. Niin nyt kun me päätämme tämän tilaisuuden, onko täällä joku, joka kaipaa, että seurakunta, rukoilkaa minun puolesta. Tai jonkun tarpeen puolesta. Ei sitä välttämättä ole sinäkään. Meillä oli käden nostolla aikaisemmin ja Jumala tietää meidän tarpeemme. Jos joku haluaa erikseen, ei tarvitse sanoa mikä se tarve on, koska Jumala tietää, mutta me rukoilemme uskon rukouksen, että Herra kohtaa sitä tarvetta, joka sinulla mahdollisesti on.